Apinat tuho. Minä tiedän, että minun äänteni nauhoitetaan. Tiedän, että minä olen erilainen yksilö. Te olette luusereita, ihmisperseitä, mutta minä, valtakunnan kuningas, tiedän missä Karamian saari on. Siellä pystyy löytämään Saaristomeren imien, joka on kansallinen monsteri. Kansallinen monsteri saapui maahan vuonna 1865, kun valloittajat saapuivat Ruotsin kansalliseepoksesta. Puolestaan epos on rakennettu jo 1700-luvulla. Paina sitä nyt sietana siitä. Kerron teille eepoksesta. Runescapen epos perustettiin vuonna 1436, jolloin norjalaiset öljynporausvallottajat saapuivat maahan. Maahan tultuaan he päättivät perustaa kaupungin. Kaupungin nimeksi tuli Falador. Silloiseen muinaiseen aikaan, kun ei käytössä ollut mitään muuta kuin valkeaa tiiltä, päätettiin käyttää neekereiden luita. Kaupungin muurit ovatkin neekereiden luuta, jonka me kaikki tiedämme. Ei helvetti. Mutta mitä kävikään, kun ostettiin Karjamialle uusi laiva? Banaaneita syövät apinat ovat olleet laivalla jo vuosisatojen ajan. Tämä on Joni Sissonen. Minä olen valtakunnan vartija. No niin, hei. Mitä jätkät se siis? Pelaatteko te niinku runea vai? Mä olin kerran, tiettekö te? Ootan mä skulaan nyt, mä en oikein muista. Siis joo, se oli vuosi 2003, kun me oltiin Anskukaan kerran bailaa. Yksi jätkä oli siellä, ihan vitun kuuma kollis, siis tajuut sä? Sitten se katsoi mua silleen, että oh my god, että toi on varmaan joku runettaja. Sitten meikä meni silleen, että haluisit sä tulla mun skimitariksi? No, mä sanoin, että multa löytyy ehtaa pronssia. No ei se sille riittänyt, kun sitten sanoi, että tuolla viereisessä pöydässä olisi tarjolla mitrilliä. No, siinä aikani kävin takomassa ja Wilderessissä tapoin nuubeja. Eräänä kauniina päivänä Runescape oli minun ja koko runesapelini oli valmis. Skimitar kädessä lähtin paikalliseen baariin. Baarin nimi oli, mikäs vittu se nyt olikaan. No niin, kuitenkin. Sitten meni sinne baariin ja Runeskimitarin kanssa siellä. No terve vaan sinullekin, mitäs jätkä? No, oot säkin joku runettaja vai? Minä olen Kalle Gustafsson ja olen päättänyt lahjoittaa tälle kanavalle 647 000 euroa ja 46 senttiä. Pojat, olette tehneet uskomatonta työtä Runescapen eteen. Historiankirjoihin on kirjoitettu Joni Sissosen nimi. Kaikki tuntevat tämän herrasmiehen. Kaupungin kauhun, joka jo pelkällä katseellaan tappaa jokaisen pienen teinin, joka häntä uskaltaa vilkaista. Niin siis mihin mä jäinkään, kun mä olin Anskun kanssa siellä baarissa. Sitten me ostettiin sellainen paukku. Sen nimi oli, mikä se nyt olikaan, se oli toi, vittuko se oli, mä oikeesti muista. Se oli joku skimitar-paukku tai joku sellainen. Ei, kun se oli Wilderressin erikoinen. Kyllä. Sitten niitä runiteoreja siellä vähän aikaa hakkasi ja sitten tuli joku vitun nuubi sinne. Majava. Noob majava. Majava. Siis onks mä joku homo? Mä oon valiogei enkä mikään papanaluukun paukuttaja. Joni Dabos on saapunut. Tiedättekö te mitä? Jonilla on Dragon Skimitar. Lohikäärme Sapelin kanssa hän matkustaa maailman ympäri Faladorissa taistellen, kunnes hän löytää Hilgiantit ja Goblinit. Tiesittekö muuten, että Goblinit ja Hilgiantit paritteli silloin ensimmäisellä viikolla, kun Runescape tuli? mä näin ne. Mä olin kato siihen Homogoblinettien kimpussa, niillä on aika tiukka reikä, mutta ei siitä se enempää. Siellä kattelin, kun nämä Hilgiantit oli siellä ihan keskenään tälleen niiden nuijien kanssa, ja sit jumalata Goblin tulee sieltä. No Hilgiantti ottaa takajaloista kiinni ja työntää sen perseeseen se. Niin. Joku tuuppaa mua siellä. Mitä sä sanoit? Ei vittu siellä! Saapajat siellä. Du hast das alle nur Reis. Ich habe einen Brötchen. Ich habe einen Bratwurst in meinen Lederhosen. Du bist nur Heilende Seed. Du reisende Heilende Seed. Du reisende Seed. Kattokaa tuolta sen niminen kuin Te Mehukas. Sieltä Hiskoresta. Te Mehukas. Se on vähän parempi kuin ne teidän vitun paskat siellä. Sinun...
Kuinka tärkeää on se nännimpää, kun siitä pyöritää, ei voi ymmärtää. Joo, mut katellaan taas pojat ja harrastakaa perseseksiä. Jaa. Semmoista tänään. Mitä ihmettä? Miten tän rekorderin saa pois? Sen kun tietää.